Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipeluuta. Kyseessähän on totta kai Nintendo vuonna 2003 Wii Ulle julkaisema portti alkuperäisestä GameCube-versiosta, kun siis alkuperäisestä Wind Wakerista, joka on julkaistu tosiaan GameCubelle. Ja tää peli olisi nyt tarkoitus lähteä pelailemaan lävitte. Ei tosin 100%, mutta mennään päätarina muodottaen lävitte. Ja joo, ehkä tämä riittää tästä täysin turhasta alkuselityksestä, mennään katselemaan millaista pelistä on kyse. Ja ihan ekana meiltä kysytään, että tahotaanko me pelaa Wii U Gamepadilla vai Pro Controllerilla. Pelailen Gamepadilla, koska mulla ei Pro Controlleria ole. Ja sitten luodaan uusi tallennus. Ja tässä välissä heti pahoittelut. Tää pelihän niinku tekee Wii U Gamepadilla aika paljon asioita, että kaikki mapit sun muut tulee näkymään siellä. Ja mulla ei valitettavasti ole mahdollisuutta nauhoittaa Wii U Gamepadia. Ainakaan tällä hetkellä, että joudutte nyt menemään ilman sitä. Jos joku tietää, miten mä pystyn nauhoittamaan gamepadia, niin te voitte kertoa sen mulle, mutta nyt te joudutte vaan tyytymään siihen, että te ette näe mun gamepad näkymään, mutta mä kyllä selostelen, jos siellä näkyy jotain. Mutta joo, luodaan tästä tallennus ja seuraavaksi vuorossa alkukatsiini, jonka aikana meikäläinen on hiljaa, niin saatte keskittyä nauttimaan pelin tarinasta. Ei muuta kuin tervetuloa seuraamaan Zelda Wind Waker HD läpipeluuta. Thank you.
No niin, ja näin pääsimme sitten alkukatsiinin lävitse, tai pääsimme siinä kuulemaan pienimuotoisen tarinan tällaisesta mystisestä nuoresta pojasta, joka aikanaan pelasti kuningaskunnan, ja ei sitten tullutkaan uudestaan pelastamaan, kun hänelle olisi ollut tarvetta. Ja nyt olemme täällä Outset Islandilla, ja meidän sisko, oletettavasti, kappas ihan huvittavaa aloita läpipeluun, enkä tiennyt, että mulla on pikkusisko, no niin, huonot vitsit siksi, mutta joo, meidän siskomme näyttäisi etsivän meitä, ja tää on niinku, mä en oo siis Zelda-pelejä, täytyy heti alkuun selittää tästä, ihan kauheasti pelannu, niin tää on siis, mä oon tykännyt tästä Wind Wakerin aloituksesta, kun tavallaan jos taas sulle ekat Zelda-peli, etkä niinku yhtään tiedä mistä on kyse, niin tässä vaan etsitään päähenkilöä, joka sä olet, mutta pelaaja ei oikeesti edes vielä ole nähnyt kuin päähenkilöä, mutta joo, tää on taas tätä meikän täysin tarpeetonta selittämistä, ja hei, täällä olemme me, loistavaa. Aavistuksen unisen näköisenä, tää on niinku meikäläinen joka ikinen maanantai-aamu, paitsi että pikkusen unisempana, tai hieman vähemmän unisena. Ja mä tekstityksien kanssa, tässä pelissä on siis valtavasti tekstiä. Mä en tuu kaikkia lukemaan, mutta mä varmaan osittain suomentelen tätä. Tiesin, että olisit siellä, toteaa siskomme. Hehe, tämä on minun suosikkipaikkani katsella tätä merta. Ja näin päin pois ja katsella lokkeja myös. Mutta muistatko sinä, mikä päivä tänään on? Näytät siltä, että olet vielä puoliksi unessa vai mitä? Unohditko? Isoveli, on sinun syntymäpäiväsi. Mitä? Tää on niinku... jaa, apua. Minun syntymäpäiväni, voi loistavaa. Tämän takia tuo iso äiti on odotellut sinua jo tovin aikaa tuolla talolla. Hän on katsellut sinua, tai hän on etsinyt sinua jonkun aikaa. Olisi varmaan parempi käydä katsomassa, mitä sinulla on asiaa. Tai mitä hänellä on asiaa sinulle. Ja englanti ei ole ikinä ollut mulle mikään vahvin oppiaine, eikä asia todellakaan, joten älkää ihmetelkö, jos meikäläisen suomennokset on ihan karmeita, mutta jos te osaatte itse lukea paremmin, niin luottakaa mieluummin omaa englannin kielen taitoa, niin kuin siihen, mitä minä teille yritän täällä möngertää. Mutta joo, siis Wind Waker. Mä oon siis pelannut tätä peliä aiemmin jonkun verran. En oo ikinä mennyt aivan täysin läpi asti, mutta... ja alle puoliväliin on varmaan parhaimmillaan mennyt. Että en oikeastaan muista tästä pelistä juurikaan mitään, mutta koska mulla on ollut tää hyllyssä niin pahuksen pitkä aikaa, niin mä haluan nyt pelailla tänne YouTubeenkin asti lävitte. Ja siis, jos joku asia tässä pelissä on kaunista, niin tää tän pelin grafiikka. Siis alkuperäinen Wind Waker GameCubellehan oli jo todella niinku mullistava graafisesti, koska mitään semmoista ollut ikinä niinku ollut aiemmin. Mutta tää Wii U-versio, jota mä siis pelaan, tää Wind Waker HD, tää on vaan vielä niinku entisestään parempi 1080p ja kaikki ne hienoinen graafisine uudistuksineen. Muutenhan tää ei oikeastaan eroa tuosta alkuperäisestä Wind Wakerista juuri ollenkaan, mitä mä oon ymmärtänyt. Ja tää Outset Island on hauska paikka, koska täällä pyörii tämmösiä satunnaisia possuja, tuo ei muuta ole possu vaan kivi. Ja mä näin tän pelikuvan itse aavistuksen verran pienempänä kuin te, niin joo. Ja tästä varmaan myös kanssa näkee sen, että mä en oo ihan niin perillä tästä pelistä, mutta ei se mitään haittaa. Tää on tavallaan niinku tiettekö tämmönen puoliksi blindi läpipelu. Ei aivan täysin blindi, mutta osittain kummiskin, koska siitä on niin pitkä aika, kun mä oon pelannut, että mä en käytännössä muista mitään. Mutta täällä pitäisi jossain olla possuja. Jos mä en ihan väärin muista, niin tää kaveri haluaa kertoa meille niistä jotain. Joo, kyllä, näin täällä juuri villin possun. Näetkö sinä hänet? Ja nyt tää kaveri yrittää niinku sanoa, että meidän pitää mennä kyykyssä, jotta me voidaan saada tuo possu. Koska jos me ei mennä kyykyssä, niin me ei pystytä saamaan sitä. Ja nyt tuolla näkyy tuommoinen musta possu nimenomaan. Tämä on oikein hienon näköinen kaveri. Otetaan hänet siitä kiinni. Eli mennään taakse ja painetaan A:ta, niin me saadaan se kiinni, jos mä osaisin painaa A:ta. On tää pelaaminen ihan hirveä vai... No, ota se nyt, kiitos. Ja nää possut pitää isoa meteliä, mutta täällä... Aha, hei, sä veit mun possun, Urpo. Pitikö muista pysyä kyykyssä koko ajan? Hä? Ei kai. Enhän mä pysty pysymään ton possun kanssa kyykyssä. Hei, nyt mä puhun kaikille. Oi, kiitos, hyvää syntymäpäivää, tai onnitteli tämä kaveri täällä meitä, loistavaa. Mutta niin, mitä olin tuossa äsken sanomassa, niin siis täällä saarella on eräs henkilö tämän talon takana, joka keräilee possuja. Hän on hyvin outo, tuo neiti tuolla tai rouva henkilö, kuka ikinä onkaan. Heitetään possu hänelle ja mennään puhumaan, mitä tää kaveri sanoo. Mitä, toitko sinä minulle possun? Ihan vain minua varten, voi kiitos niin paljon. Ja tämä on siis, tämä on tarinallisesti ei millään tavalla tärkeä hahmo, mutta täällä on siis lapsia, ymmärrettävästi mitä lukee näitä tekstityksiä, ja tää niinku tahtoo antaa niille possuja lemmikeiksi, vai? Jes, siis en niinku tiedä
teistä, mutta itse en ainakaan keräis satunnaisia saarella meneviä possuja ja tois niitä mun lapsille lemmikeiksi, mutta en tietty, mikä se minä olen sanomaan, ihmisillä saa olla minkälaisia lemmikkejä tahansa. Mä nyt ehkä sniikkaan tämän possun viereen vielä, niin me saadaan se tuota kiinni uudestaan, tai ei uudestaan, vaan saadaan toinen possu. Näitä on yhteensä 3 ja mä todennäköisesti, no ehkä mä, vai no, voidaan me käydä etsimässä se yksi, ei tässä niin kiire ole. Ja tosiaan saatte kertoa myös videon kommenteissa, että minkä pituisia jaksoja te tahotte. Tää ensimmäinen saattaa olla pikkasen pidempi, koska mä pyöriskelen täällä saarella. Mutta tosiaan niinku... Apua. Kuten sanottua, niin mikään 100-prosenttinen läpipelu ei tule olemaan kyseessä, joten mä en tuu ihan kaikkia tekemään. Mutta nämä possut on hauskoja. Mä muistan nää, ja kumminkin kun mä oon näistä perusmekaniikoistakin niin hukassa, niin ei yhtään haittaa, että saa harjoitella tuota kyykyssä olemista. Jos mun muisti ei niinku nyt ihan totaalisesti petä, mikä ei muuten olisi mahdotonta, niin täällä saaren alkupäässä jossain on yksi possu. Käydään nyt viemässä sekin vielä, koska noita oli muistaakseni 3. Ja se kävisi järkeen, koska kaikkia asioita on aina 3. Niin kun, joo, tuollahan tuo vikapossu taitaakin mennä. No niin, ja pystyhän tää Link tosiaan siis. Jos nyt ette ikinä ole pelannut Zelda-pelejä, niin tää päähenkilö, jolle me siis pelaamme, on Link. Hän ei vaan tosin tiedä olemansa Linkia, semmonen suuri sankari joka pelissä. Tää Wind... Ja sit Zelda-peleissä on kans niinku se hauskaa, että tää Wind Waker itsessään ei oo niinku mitenkään jatkoa vaikka Ocarina of Timeille. Nää on täysin erillisiä kertomuksia nää Zelda-pelit aina. Ja siitä mä tykkään Nintendossa tosi paljon. Nintendo niinku tekee aina... Tai sama pelisarja, mutta kun ne on niin erilaisia, että siis kaikki Zelda-pelit, vaikka ne noudattaa samaa peruskaavaa, niin ne on ihan eri seikkailuja jokana, ja siitä mä tykkään paljon. Ja sinä, possu, odottele vielä hetken aikaa, pääset kohta sinne, minne kuulutkin. Tai ainakin minne sinut halutaan. Siinä. Nyt on 3 possua hänelle, ja katsotaan, saataisiko me tällä kertaa enemmän kuin 20 rupiita? Kyllä, vielä toin sinulle yhden, olloppas hyvä. Kiitos kovasti, ja saanko mä jotain muuta kuin ääreen rupin? No okei, ei se haittaa mitään. Mä en oo tässä edes yhtään varma, mitä mä teen näillä rubiineilla. Tai siis jotain niillä pystyy ostamaan, joo, sen mä tiedän, mutta en muista yhtään, että mitä pystyy ostamaan. Ja olikos, tuolla oli joku, sininen rupi. Mä en muista yhtään, minkä arvonen se on, onko se tyyli 5 arvonen. Ja miten mä pääsen tuonne, se on hyvä kysymys. Ai, Link säikähtää putoamassa, no voi kamala. Oli ihan hirveän kokoinen pudotus. Pystyisinkö mä jotenkin tallustelemaan näiden puiden päälle tyyliin tuolta katolta? No okei, mä jaksa käydä yhtä rupia hakemassa niin paljon. Mennään nyt katsomaan, mitä siellä isoäidillä oli asiaa kerta. Se on oottanut mua niin hirvittävän paljon. Ei oikeastaan anneta, tai ei anneta hänen odottaa enempää. Se on varmaan tuolla yläkerrassa, vai onko se täällä alhaalla? Apua. Täällä on takka. Ja sänkyjä. Haluaako joku kertoa mulle, että kuka idiootti nämä sängyt on suunnitellut? Pitää toivoa, että se isoäiti nukkuu tässä alhaalla, tai sitten se on semmoinen hirveä ninja. Mitä sä tiedät, jos se isoäiti on semmoinen ninja ja sehän niinku parkkouraa tuonne? Mä yritin näyttää teille tuosta mun näytöltä, että mitä mä tarkoitin, mutta apua, mä en ehkä pysty. Mä en oo, joo, videoiden nauhoittaminen on aina vähän semmoista. Mutta hei, siellä on todennäköisesti meidän isoäiti. Katsotaan, mitä hänellä on asiaa meille. Oi, hänellä on vihreät vaatteet meille. Ovatko ne samat, joista tämä legenda puhuu? Puen nämä päälle. Mitäs? Aika todella lentää. En voi uskoa, että olette tarpeeksi vanha, että saat pitää näitä vaatteita. Sait sankarin vaatteet. Saattavat olla hieman kuumat tällä säällä. Tää on niinku meikäläinen joka kerta, kun pitäis kouluun laittaa puku päältä. Ei, joko taas en mä jaksaa. Ja nyt tää selittää meille siitä legendasta, joka kuultiin siinä alussa, että aina entisaikoihin, kun pojista tuli niin sanotusti miehiä, niin tuota he pistivät nämä vaatteet päälle ja olivat valmiita taisteluun ja sotaan. Mutta onneksi nykyään ei sellaista ole, koska täällä on vain rauhaa. Ja nykyään se on vähän semmonen enemmän vaan niinku traditioperinne. Voi että näyttää kyllä. Mitähän mahtavat kaverit sanoo, hehe. Pitääkö meidän käydä sille meidän siskolle esittelemässä näitä? Vai sanooko se jo jotain siitä? Katsotaanpa. Siis tässä on niinku, mä oon yleensä semmonen ihminen pelaa tässä pelejä, että mä vaan skippaan kaiken tekstin ja se ärsyttää mua. Että, joo. Isoäiti tekee sinun lempparisoppaa tälle päivälle, tai illalle. No kyllä. Joo, kyllä, pitäisi käydä puhumassa tuolle meidän siskolle, tai hakemassa hänet tänne. Katsotaan, mitä siskolla on asiaa, paljonko se naureskelee näille. Mutta joo, tosiaan,
Nyt koska tiedostan, että kyseessä on tämän kanavan ensimmäinen video, niin ajattelin, että voisi olla ihan oleellista selittää itsestänikin jotain. Mä muuten suuresti pahoittelen, jos te olette nyt jo pudonnut kärryiltä, että yritänkö mä selostaa tätä peliä vai omia näkemyksiäni tästä vai mitä. Tää tulee todennäköisesti selkeytymään pikkasen tulevien jaksojen myötä. Mutta niin, mä ajattelin, että mä voisin kertoa vähän itsestäni. En nyt rupea mitään omaa elämäkertaa käymään läpi, mulla nyt semmoista kyllä olekaan, jos ei lasketa yläasteella tehtyä, mutta kumminkin. Ihan ensimmäisenä, jos olette katsoneet YouTubesta Lare03 nimistä YouTube-kanavaa joskus, niin kyllä, olen täysin sama ihminen. Ei kuitenkaan nyt muistella menneitä sen enempää. Videoita löydätte tulevaisuudessa täältä, jos haluatte katsella näitä. Mutta sitten, mitä teidän pitäisi tietää minusta, koska täällä on hyvin varmasti monia uusiakin ihmisiä, jotka eivät ole minun vanhoja videoita aiemmin katselleet, eivätkä silleen tunne minua. Ja mun mielestä on kumminkin aina kivaa, että YouTubettaja, tai niinku, että katsojat tietävät suunnilleen, millainen tubettaja on kyseessä. Tää on nyt taas hankala, kun mä yritän miljoonaa asiaa selostaa yhtä aikaa. Ehkä mä nyt kerron nämä perusasiat itsestäni. Elikkäs, tällaisesti lyhyesti pieni esittelykierros itsestäni. Elikkä minä olen Lauri, sukunimeni on Vehkoja, niin kuin kanavas nimestäkin saatatte päätellä, se on minun koko nimeni. Olen 2003 vuonna syntynyt poika, asustelen Rovaniemellä ja videon kuvaushetkellä olen 17-vuotias. Ja olikohan siinä kaikki oleellinen ja epäoleellinen? Jos teitä kiinnostaa tietää enemmän minusta, niin kyselkää kommenteissa. Ei kai siinä. Keskitytään mieluummin pelaamaan. Mä luulen, että te olette enemmän kiinnostunut tästä pelistä. Mutta niin, mitä ääö? Apua vaatteet. Kyllä, saattaa olla hieman kuuma. Ihanaa, kun säkin kehtuilet siskonen mulle. No niin, mitäs Lare? Olepas hyvä apua. Nyt mä menen jo asioiden edelle. Hyvää syntymäpäivää. Kiitos kovasti. Me saatiin kaukoputki. No, tää näytti olevan hieman mielekkäämpi lahja meille. Ja nyt tulee muuten sitten taas näitä gamepadilla tehtäviä asioita. Mä siis vieläkin, jos mä jotenkin keksin, miten mä saan nauhoitettua tuota gamepadia, niin mä olisin iloinen. Mä nauhoitan sitä teille, mutta tällä hetkellä mä en pysty. Eli mä pystyn gamepadilla määrittämään johonkin näppäimeen, että mihin, tai niinku, mä pystyn määrittämään gamepadiltä näppäimen, jolla mä voin käyttää tuota kaukoputkia. Ja koskahan mä saan sen määrittää. Tätä tosiaan te ette valitettavasti näe tätä, mutta mä nyt pistän sen tuohon Y-hyn. Paitsi että hei, näettehän te. Jos mä katselen niin täällä, mä määritän sen nyt Y-hyn. Se on kiva, kun se sitä gamepad-näkymää ei saa valitettavasti mitenkään ruudulle. Mutta nyt kun se on Y-ssä, niin kun me painetaan Y-tä, niin me voidaan katella hienosti ympärillemme. Ja meidän pitää tämä, että pystytkö näkemään tuon postilaatikon. Pystynhän minä, siellä on postimies. Mikä se on? Katseletko sinä tätä postilaatikkoa? No katselenhan minä. Mä tykkäisin siitä, että tää nyt osais hahmottaa, että mä katon sitä. Mä itse asiassa menen vähän lähemmäs tuota, ja siitä varmaan Y:stä pääsee poiski, vai pääseekö? Apua, ei nähtävästi pääsekään. Mä että olisiko mun pitänyt kävellä lähemmäs, mutta mä nyt yritän tähtäillä tuohon postilaatikkoon niinku noin ikään. Tää ei nyt tähän lukittaa tuota mun katsetta. No siinä on Red Postbox, jota minä kyllä katselen. Are you looking at the Red Postbox? No kyllä. Mihin mun pitäisi zoomata? Are you using left to zoom in? No kyllä. Pitääkö mun vaan nyt tässä niinku zoomatussa näkymässä katella? No niin, kyllä. Postimies näyttää aika kummalliselta vai mitä? No en mä nyt sanoisi, että tuo näyttää kummalliselta. Katso ylös taivaalle. No katsellaan, siellä on jonkun sortin lintuja. Onko tuo mun sisko? Tai siis tää pelissä tuo sisko? Apua? Ei. Ja sieltä tulee merirosvolaiva. Siis tää on ollut aina hyvin hämmentävä kohtaus. Mä muistan, kun mä ihan ekan kerran pelasin sitä, että nytkö ne nappas ton Linkin siskon. Juu, käyhän se näinkin, mutta tuo on todennäköisesti eri henkilö. Tai ei vaan todennäköisesti, vaan se on eri henkilö. Ja siis tässä on kyllä taas, voin vaan kuvitella, että kun oot asunut koko elämässä tämmöisellä saarella, niin on jännää, että ekaksi tulee joku satunnainen lintu ja sitä jahtaa merirosvolaiva. Ja sitten tuonne putoaa tyttö, kääk. Ja hän putosi pehmeästi puiden sekaan. Apua, tämä on kamalaa. Tuo tyttö putosi metsään. Hän tarvitsee varmasti apuasi, mutta on vaarallista mennä sinne ilman puolustusta. Ja no, tämä oli nyt oletettavasti vihjaus siitä, että meidän pitäisi käydä hakemassa miekka. Mä en taaskaan lukenut äsken kaikkia noita tekstityksiä teille suomeksi, mitä tuo iso äiti sanoi. Mutta se muistaakseni, koska siis mä katoin tästä itseasiassa, mä katoin yhden toisen läpipelun ykkösjakson, jotta mä nyt olin suunnilleen perillä siitä. Mä lupaan, että mä en tuu spoilaamaan tätä peliä kokonaan itselleni, niin mä yritän pitää tässä se blindinkin osuuden mukana.
Ja tämän alun mä olisin todennäköisesti muistanut joka tapauksessa, mutta täällä on eräs kaveri täällä saarella, joka osaa miekkailla. Se ei ole tuo papparainen, joka heiluttelee kävelykeppiänsä, vaan se on täällä talon sisällä asusteleva ukkeli, joka oikeasti osaa miekkailla. Tuon kanssa ei kyllä menisi vääntämään kättä, koska se näyttää siltä, että ei välttämättä ole mikään kiva käydä, mutta tämä näyttää sellaiselta vanhalta kunnon miekkamieheltä. Oi, mikä ongelma? Onko jotain tapahtunut? Kyllä, selvästi. Mitäs sanoisit? Oletko valmis harjoittelemaan miekkailua? Kyllä, ollaan valmiita harjoittelemaan miekkailua. Ja tää on nyt semmonen osio, jossa mun todennäköisesti kannattaa pysyä tarkkana, koska mä, aina kun mä oon pelannut tätä peliä, siis tässä on tosi, kaikissa Zeldoissa on semmonen combat-systeemi, että mä pystyn niinku targettamaan viholliseen, niin mä en oo ikinä muistanut sitä. Ja nyt vaan siis hakataan B-tä, niin me lyödään tuota. Mun piti painaa vaan B-tä, mä en saanut liikkua mihinkään, okei. Ja jatka tätä, kunnes sanon, että very good. Ja todella hyvä siis suomeksi. Loistavaa. Seuraavaksi ZL. No niin, nyt tulee siis tää targettaussysteemi. Tää on siitä kätevää, että mä katon, tai siis kun käyttää tätä ZL, eli siis targettaa aina tuota viholliseen, niin sä pystyt, tai siis kaikki sun lyönnit osuu kohteeseen. Ehkä te tiedätte, että mä luulen, että te ootte joskus pelanneet Zeldaa, jos te katsotte tätä läpipeluuta, tai ootte ainakin kiinnostuneita. Ja nyt saatiin sentään jo liikkua. Olisiko mun pitänyt niinku koko ajan kävellä tuota päivää vai mitä? Okei. Sitten spin attack. Painetaan B-tä pohjassa. Mä en tiedä, saanko mä targettaa tässä. Mä nyt toivon, että mä saan ne sitten tehdään swing attack siitä. Pitääkö meidän, tehdään vielä toinen kappale swing attackeja, niin osutaan varmasti, noin ikään. Ja tää on tämmönen kunnon tehotus. Kunnon tehokas, siis aamusta kuvaaminen on hankalaa, koska se ei ikinä onnistu. This is a parry attack. Target with ZL until you see A, ja sitten painan nopeasti A:ta. No targetataanpa, ja sitten kun mä näen A, niin mä painan A:ta. Tommonen. Mä ehkä haluaisin pois täältä nurkasta, mutta sovitaan, että mun ei tarvitse tulla pois täältä nurkasta, näin ikään. Tommonen kunnon tommonen hämäyslyönti, loistavaa. Jump attack. Draw your sword to your target, then press A. Draw your blade target with... mun piti painaa ZL:kin jossain kohdassa. Mä edes hoksannut. Elikkä targetataan A:ta ja sitten lyönti. Noin ikään loistavaa. Joko mä nyt sitten osaan miekkailla tämän mukaan tarpeeksi hyvin? Joo, sitten tulee jotain todella hienoa tekstiä. Todennäköisesti pärjät nyt taistelussa. Ja saimme miekan, mahtavaa. You accepted hero sword. Käytä sitä viisaasti ja varovasti. Joo, mä en ehkä taho vahingoittaa muita, mutta kun tiedetään, miten taitava mä oon niinku miekkailussa noin yleensäkin, niin en ehkä luottais itelleni miekkaa. No, se ei sinänsä haittaa. Tuo todennäköisesti hyvin viisas miekkasamurai, oletan, että hän on hyvin viisas ja toivon suuresti, niin hän varmasti tietää. Ja seuraavaksi meidän pitäisi todennäköisesti käydä hakemassa vielä kilpi, koska kuka tahansa... uljas ritari tai kuka tahansa uljas Link tässä pelissä paremmin sanoen tarvitsee miekan, ja nyt me voidaan katkoa kaikki mahdolliset puut. Ei, siellä on Yellow Rupi, otetaan se talteen. Ja tuossa voi käyttää tuota juuri äsken oppimaamme swing attackia todella hienosti, niin kuin minä käytin. Nyt pitää olla tosi ylpeä siitä, että mä sain miekan. Mä kumminkin hävitän tän varmaan jossain kohi. Mä en tiedä, voiko tässä pelissä hävittää miekkaa, toivotaan parasta, että ei voi. Mutta joo, jos olitte siellä, kun käytiin viimeksi siinä isoäidin talon kohdalla, niin hereille, niin siellähän meillä oli kilpi. Käydään hakemassa se talteen, niin voidaan lähteä pelastamaan se tyttö, koska eihän sitä niinku... Mä en tietty tiedä, että onko tää ukkeli liikkunut täällä saarella ikinä mihinkään. Mä väitän, että ei ole. Mitäs isoäidillä on asiaa? What is thing you have on your back? No se on miekka. Why you carry... Miksi kantele tätä vaarallista esinettä? Ja eikö mun mukaan pitänyt hakea sitä, mutta toihan saattoi myös niinku kertoa jotain tosi hienoa, jota mä en lukenut. No siinä on kilpi, mutta mä en saa sitä, lol. Ehkä mä sitä menen puhumaan sille, mikä Ariel, sille siskolleni ekaksi. Ai niin, sitten mä en muuten tiedä, tarviiko mun käydä puhumassa sille yhelle miekkoselle siellä ylhäällä tuolle just, mutta mä voisin käydä puhumassa. Mä väittäisin, että näitä tikapuita pitkin pääsee sinne.
käydäänpä katsomassa, mitä hänellä on asia. Katsotaan, niin tää menee kumpiskin jonnekin talon kellariin, koska nämä kaikki talot täällä vaikuttaa olevan rakennettu niin hyvin. No ei sentään. Mitäs sinulla on asiaa? So soon, my, if you have already old enough to... Joo, kyllä. On todella tärkeää, joo, maailma odottaa, joo, kyllä, minä olen viisas ihminen, minulla on silmälasit ja kaljuja tällainen sauva, ja jes, on tosi outoa, joo, kyllä. Ei tainnut olla... Aha. Just, tosi fiksu kaveri, jep. Nyt se suuttuu, joten me taidetaan lähteä, joo, kyllä, me taidetaan lähteä lipokkaan tästä. Juu, hei, hei, joo, olet kyllä hulikaani, hei, moi moi. Juu, ei, tuolle kaverille me ei puhuta toista kertaa, hänellä ei ollut mitään tietoa kilvestä. En lukenut yhtään, mitä tässä sanottiin, mutta lol, ei anneta sen häiritä. Mä väitän, että se meidän sisko on vähän fiksumpi kaveri kuin tuo. Tuo kaveri, jos täällä saarella on jonkun sortin palveluta vihanhallinnalle, niin hänen kannattaisi todennäköisesti kokeilla. Mä en tiedä, asusteleeko nuo sen tuota miekkaukkelin kanssa samassa talossa, mutta jos asustelee, niin kannattaisin kysymään häneltä neuvoja. Se miekkaukkeli osas muakin niin hienosti opettaa, niin se todennäköisesti pystyisi opettamaan tuollekin vähän. Ja koska miekkailuhan on aina hyvä stressinhallinta ja kaikkea muuta vastaavaa. Mutta joo, käydään nyt katsoa, onko sillä Arylillä. Mä vihaan näitä englanninkielisiä nimiä, tai sinne päinkään olevia englanninkielisiä nimiä, koska minä en osaa lausua niitä. Kyllähän on täällä. No mitä sä katselet? Kerro minulle. I hope whoever fell in the forest is alright. Kyllä. Niin toivon minäkin. On niin kauheaa tällainen, no on. Onko se merirosvolaiva muuten tuolla? Pystynkö mä tähystelemään sitä? Otetaanpa tuolta Y ja tähystellään, mitä merirosvolaivalla näkyy. Siellä näkyy kapteeni tai ainakin joku ukkeli, joka siellä istuskelee. Ok, lol. Pudottaudutaanpa alas, mutta siis mä väittäisin, että mun pitää nyt käydä kumminkin hakemassa se kilpi. Eipäs pidä, kun mähän voisin lähteä pikkuhiljaa mennä... Joo, apua. No ainakin tuli kerrettyä vielä toinen kierros puhumassa näille ihmisille, mutta nyt kun mä rupesin miettimään, niin mitä tuo Arilla on meille koko ajan puhunut? Käy hakemassa se tyttö sieltä metsästä. No joo, se metsä on täällä päin, mutta mä sanoisin, että nyt kun tässä välissä on puoli tuntia suurin piirtein pelailtu, niin me voitaisiin jättää tää eka jakso The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipeluuta tähän. Lähdetään ensi kerralla sitten katselemaan, että mitä tälle tytölle kävi ja katsotaan, miten tarina siitä etenee. Mutta tuota tässä välissä, kiitos kovasti, että katsoitte tämän videon. Jos piditte siitä, niin voitte jättää tykkäyksen. Jos tahotte nähdä tulevaisuudessakin meikän videoita, niin laittakaa kanava tilaukseen ja kommentoikaa, jos teillä on kommentoitavaa liittyen yhtään mihin tahansa kysymyksiä minuun tai peliin tai mitä nyt haluttekaan. Mutta joo, ei kai tässä muuta. Minä olen Lauri, me nähdään tulevissa videoissa ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!